15.6.2024 sain kunnian olla mukana Skanssissa biodiversiteettipuiston kartoituksessa. Ja minua itseäni ensisijaisesti kiinnosti mikroskooppinäytteet vedestä. Ja kysyin siellä olevalta tutkijalta, että miten tällaisia mikroskooppinäytteitä voi tehdä, että niistä olisi mahdollisimman pitkälle hyötyä sellaisille ihmisille, jotka ehkä haluaa rakentaa niistä havainnoista jotain mahdollisesti tieteellisesti, niin tutkija kertoi minulle, että se kannattaa tehdä niin, että siinä on havaittavissa kehitys tai kehityksen puute. Eli otetaan esimerkiksi 3 kertaa vuodessa samasta paikasta samalla tavalla, eli joko pintavedestä tai pohjavedestä näyte, niin, että sen voi kuka tahansa toistaa niin halutessaan sen saman toimenpiteen. Ja että ne näytemäärät olisi kutakuinkin samanlaisia. Ja tässä mä nyt olen yrittänyt ensimmäistä kertaa harjoitella sitä, miten tämmöinen oikean maailman tutkiminen tapahtuu. Eli mä olen laittanut 2 tippaa petrilasiin. Ja jokaisen tämmöisen tutkimisen menee sellainen 20 minuuttia. Se, mitä mä löysin ensimmäisestä näytteestä, on niin sanottu mato. Mä en tiedä, alkumadoiksi niitä kai kutsutaan. Sitten tuollainen liikkuva. Lieneekö tuo joku siimaeläin? Sitten näitä sanotaan englanniksi karvamahoiksi. Millä on hauskat kissamaiset viikset. Niin sen mä löysin toisesta näytteestä. Virtaavassa vedessä on se huono puoli, mä otin tämän virtaavasta vedestä, on se huono puoli, että ne on yleensä aika vähäeliöisiä, ainakaan mun taidoilla kuvattavaksi. 3. löytyy sitten tuollainen pyörivä pallo, mikä siis liikkuu ihan selkeästi jonkinnäköisten siimaväreiden avulla, ja sitten kuoriaameva. 4. näytteestä löytyy mato. Taas tämä kissamainen karvamaha ja tämä vastaavanlainen kuin tuolla tuo. Sitten 5. näytteestä löytyy hyvin terhakka pieni, mikä lieneekään tuo, mutta se oli erittäin selkeästi liikkuva. Sitten löytyi pieni, mikä oli tämmöinen vähän simpukkamallinen, mutta liikkui hyvin samankaltaisesti kuin tuo. Sitten löytyi mato. Sitten löytyi erittäin vaikeasti kuvattava rataseläin, joka saattoi olla jotain notommata porukkaa. Sitten löytyi tämmöisiä pieniä palloja, mitkä liikkuivat todella nopeasti, niin pari. Sitten tällainen makkara. Näistä on videot, näistä on kummastakin kaikista. 6. näytteestä löytyi taas tämä tällainen tyyppi. Sitten mato. Sitten mun ihan lemppareet tämmöisiä rataseläimiä, mitkä näyttää ihan ufoilta. No jo, mä oon yrittänyt piirtää tuohon mukaan ratas. Ne mitkä pyörii. Sitten löytyi erittäin pieni piste ja sitten vähän isompi pieni piste. Molemmat liikkuu erittäin paljon. 7. löytyi pieni piste ja mato. 8. näytteestä löytyi tommonen pallo, mikä pyörii ja vaappu hyvin samankaltaisesti kuin tuo tuossa noin. Sitten löytyy taas tämä tämmöinen tyyppi. Ja sitten tuommoinen, mikä ei ollut pistemäinen, vaan se oli tuommoinen puolikas mandariinipala, mutta hyvin pieni ja se vaappui eteenpäin. Mennäänpä sitten taas koko näytölle. Eli tässä on se kohta, mistä mä otin sen. Virtaavat vedet on usein aika, sanoisinko, tylsiä näytteiden suhteen, mutta niistä löytyy helposti noita karhukaisia. Eli 1, 2, sitten laitetaan lasi päälle, että on kivempi kuvata. Tuommoiseen mä sitten sukellan. Niin tässä on nyt yksi tämmöinen. Tämä oli siis se ensimmäinen, mitä mä kuvasin.
Nämä on tosi nopeita ja pieniä. Tässä on joku toinen, vähän pidempi versio. En tunnista, kuka tämä olisi. Veikkaan joksikin siimaeliöksi. Sitten tässä on semmoinen karvamaha, millä on tätä kissamaiset viikset, kun ne on vähän isompia. Näin muistaakseni montaa päivää eläneet. Sitten tässä on se niin sanottu mato. Semmoinen, muistelisin, että näitä kutsutaan alkumadoiksi. Tässä mä oon yrittänyt kuvata sitä. Oliko tää nyt se simpukan oloinen? Tässä on se kuoriameeba. Tässä on se pyörivä pallero. Isompi sellainen pyörivä pallero. Ensimmäisten joukossa. Jahas, mitäs mä oon tässä yrittänyt kuvata? Tässä näkyy se hyvin hyvin pieni. Katsotaan, jos mä saan pysäytettyä se oikeaan kohtaan. Jos mä nyt löydän. Joo, se menee tuolla todella äkkiä. Eli siis, tuolla menee yksi hyvin hyvin pieni. Tuossa menee yksi joku hyvin, hyvin, hyvin. Tuossa oli se hyvin pieni, ohut, nopeasti liikkuu. Tuossa on toi, mä näytän sormella. Tässä on se, mitä mä epäilen, että on notomata. Tuossa on tommoset peräpääsukaset. Mä ajattelin, että se on se notomata, mitäs mä oon tässä. Tässä on tää erittäin mielenkiintoisen näköinen makkarapötkylä. sitten tässä on tää rataseläin rotifer, jolla on tommonen kilpikonnamainen kuori. Osa näistä näyttää aika ufomaisilta, mutta tää nyt menisi vielä ihan tämmöiseksi kilpikonnamaiseksi kuoreksi tämä. Todella vaikeita kuvattavia, mutta myöskin samanaikaisesti todella kiehtovia kuvattavia. Niiden niinku tuossa, kutsutaanko sitä nyt pääksi, niin siinä on tollasia pyöriviä rattaita. Tosta mä tiedän yhtään mikä toi oli. Niin, näitä saa kuvata semmoisen tunnin verran, että saa edes välttävän hyvälaatuista kuvaa aikaiseksi. Mutta myöskin hyvin kiehtovia sellaisia. Tässä on pieni pallero otettu. Mä kuvasin kaikkea, mitä liikkui. Mä pidän kädellä sitä kameraa kiinni, koska se on helpompi, niin kun välillä pitää silmiin katsoa, niin välillä vähän vaatii keskittymistä. Tässä ollaankin sitten varmastikin loppusuoralla. Suurin osa näistä kuvattavista on hyvin vaikeasti kuvattavia, mutta mä oon ottanut kaikista kuvan tai videopätkän, mitä mä näin liikkeitä. Niin semmonen. Mä en oikeasti tiedä mistään mitään, mutta mä haluan oppia ymmärtämään. Kiitos kun katsoit. Moi moi.